No niin, oikein mukavaa päivää kaikille. Mutta lähti tosta sormessa toi lappu pois. Mä menen laittaa sitä kohta tätä, jos se näkyy videolla, niin sormea huljuttaan tohon vettaisien mömmöön taas laittaa sormen. Jossain vaiheessa täällä voi alkaa pörähtää sateita, kun tummat pilvet on, näyttää siltä, että kohta sataa. Niin mä kerihän onneksi kotiin tästä ennen kuin sataa. Ja hitto, täällä on kylmä, mulla on ihan sormet jäässä. Kato, aika viileä, tunnelma on viileä. Ja tuulee aika kylmästi. Ei oo mikään kesäinen enää, kyllä se ei oo mikään sortsikeli, että liikuttaa sortsissa ja teepaidassa. Ei juman kautta, kyllä se pitkä kalsarit täytyy olla alla, ennen kuin lähtee liikkeelle. Ei vitti munia ampalellutta. Kun kädetkin jo jäätyy tässä patkalla. Hitto, sormet on ihan kohmeessa. Hitto. Syksy alkaa tulee ja talvi tulee. Ainakin näin tänne suuntaan. Jos jollakin muulla paikkakunnalla on vielä kesäinen meininki, nauttikaa nyt siitä ennen kuin se sinnekin päin tulee sitä kylmyyttä ja tuulta ja kylmyyttä. Niin kuin täällä. Täällä pitää mennä jo talvitakissa ja oikein kunnon hanskoissa pitäisi kulkea täällä, mutta mä en ole pitänyt hanskoja vielä. Oikein hanskoja. En ole vielä käyttänyt hanskoja. Kyllä niitäkin tullaan kohta käyttämään. Ensi viikolla jo. Hanskat kuikahtaa nopeasti käsille, ettei sormet palellu. On niin kylmä käsiin, että ei mitään. Joo, mä jatkan viikonloppuun viettoon. Mukavaa viikonloppua kaikille ja katsotaan, mitä meikäläinen tänään touhuilee näin viikonloppuna. Joo, mutta katsotaan, mitä tapahtuu. Nyt mä luikahdan kohta kahvinkeittelyyn ja kotiin päin tästä ihan justiin. Ja tällaista. Otan tässä tämän pysähdyspisteen tästä. Harry Potteriin. Äsken palasin vähän aikaa tuolla tornissa. Olin taistelemassa Harry Potterissa. Niin sen mä otin tuosta kotioppaan. Ja ei muuta kuin oikein mukavaa tulevaa viikonloppua kaikille. Ja hyvää perjantaita vaan. Tulevaa perjantaita kaikille. Meikänsä alkoi viikonloppu tänään. Mutta nyt pääsee rauhoittumaan ja viikonloppuun viettää. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Se on päivä pulkassa.